Hei kaikille, olemme ryhmä numero 6 ja meitä on ollut nyt 5 henkilöä tässä ryhmätyössä. Projektipäällikkönä toimi Heidi Jurmanen ja muita tiimin jäseniä oli Susanna Asikainen, Maria Ivanova, Laura Knuutila ja Jenni Laitinen. Meidän aiheenamme on HR-esimiestyön kehittämisen mahdollistajana coachingin avulla, ja kerrommekin vähän lisää tästä coachingista tänään. Työhömme kuuluu nyt seuraavat aiheet. Kerromme, että mitä coaching on, miten business coaching eroaa life coachingista. Sitten tutustumme coachingin prosessiin lähemmäs ja myös tarkastelemme sen eettistä näkökulmaa. Ja lisäksi näytämme pienen haastattelun ja sitten lopuksi teemme yhdenvedon ja näytämme vielä käytettyjä lähteitä. No mitä coaching sitten on? Coaching on prosessi, johon osallistuu coachaaja ja coachattava tai sitten coachattavat. Ja siinä coachaaja auttaa coachattavaa määrittelemään ja asettamaan itselleen tavoitteita sekä suunnittelemaan näiden tavoitteiden saavuttamista omien voimavarojen tasapainoisen käytön avulla. No, työelämässä käytetään lähinnä business coachingia ja life coachingia, tai toisin sanoen yksilökoachingia. Ja toisin kuin life coachingissa, business coachingissa otetaan huomioon myös organisaation menestyksen tavoitteita. Näitä voi olla esimerkiksi myyntityössä myyjien suoritustavoitteet, jotka vaikuttavat organisaation taloudellisiin tavoitteisiin. Ja business coachingissa otetaan kuitenkin huomioon myös yksilön henkilökohtaisia tavoitteita, mutta pääasiassa henkilökohtaisiin tavoitteisiin keskitytään life coachingissa. Ja näistä syistä business coaching on erinomainen vaihtoehto muun muassa esimiesten coachaamisen kannalta. Coachingin prosessin muodostumiseen on vaikuttanut merkittävästi muun muassa urheilupsykologia, jossa urheilijoiden suorituskyvyn parantaminen on olennaisin tavoite, ja samanlaista perustaa näkyy myös coachingissa. Prosessi perustuu siis loogiseen päättelyyn, jossa coachattava itse rakentaa tavoitteen saavuttamisen prosessin coachaajan ohjeistuksen avulla. Prosessia ohjaa coachaaja kyselemällä coachattavalta johdattavia kysymyksiä. Ja siis huom, coachattava ei määrää oikeita vastauksia, vaan suunnitelmaa rakennetaan yhdessä coachattavan vastausten perusteella. Ja yksi suosituimmista coaching-malleista on tämä GROW-malli, jossa coachattava asettaa itse tavoitteen, kuvaa todellisuuden, mahdollisuuksia tavoitteen saavuttamiseen ja lopuksi rakentaa täsmällisen suunnitelman sekä miten hän askeltain siinä suunnitelmassaan etenee. Koska coachingin prosessissa coachaajalla on mahdollisuus vaikuttaa coachattavaan, on tärkeää, että eettiset normit säätävät coachaajan ja coachattavan vuorovaikutusta. Coachaajan puolella on velvollisuus ammatilliseen pätevyyteen, jonka osa-alueeseen kuuluu eettisten normien tuntemus ja niiden noudattaminen coachingin prosessin toteuttamisen aikana. Eettisten normien noudattamista edistää ja valvoo lisäksi coachingin eettinen toimikunta. Ja seuraavaksi katsomme pienen haastattelun, jossa henkilöstöjohtaja Katri Koro kertoo enemmän coachingista HR:n näkökulmasta. Hei, olen tosiaan Katri Koro ja toimin henkilöstöjohtajana Vaasanilla leipomoalan yrityksessä. Tähän johtamisalueeseeni kuuluu Vaasan Suomen lisäksi myös meidän sisaryritykset Virossa, Latviassa ja Liettuassa. No, ylipäätään coaching asiana on tietysti sellainen, jota tänä päivänä on hyvinkin vahvasti esillä, ja se oman käsitykseni mukaan perustuu hyvin pitkälle siihen, että tehdään
asiayhteyteen liittyviä oivalluttavia kysymyksiä, joita sitten pohditaan yhdessä, että minkälaisia vastauksia, miten se coachattava henkilö sitten tavallaan ratkaisee niitä omia itselleen syntyneitä ongelma- tai pulmatilanteita tai muita asiaan liittyviä tilanteita. Ja tämä on tietenkin niin kuin HR-näkökulmasta monessakin mielessä oivallinen keino valmentaa ja valmentaa esimiehiä vastaavasti siihen, että he huomaavat itse löytävänsä ne ratkaisut asioihin ja toisaalta oppivat sitten edelleenkin omissa tiimeissään ja omassa organisaatiossaan vastaavalla tavalla hyödyntämään sitä osaamista, mitä itse asiassa siellä organisaatiossa jo on, tekemällä oikein osuvia kysymyksiä ja sitä kautta saamalla omia ratkaisuja. No ehdottomasti parhaita puolia, mitä siinä on, on tämä osallistaminen. Se, että esimiehet eivät tarjoa valmiita vastauksia kysymyksiin, vaan osallistavat tiimiä ratkomaan ja tuomaan yhdessä niihin niitä ratkaisuvaihtoehtoja. Se usein lisää myöskin sitten motivaatiota niiden asioiden työstämiseen edelleen ja eteenpäin viemisessä. No tämmöinen valmentava johtamistapa, mitä se coachingkin on, niin se toimiessaan ja organisaatiossa käytettäessä, niin se luo tietenkin semmoista organisaatiokulttuuria, joka mahdollistaa ihmisten mukaantuloon asioihin, asioiden kehittelyyn ja valmisteluun, ottaa huomioon erilaisia näkökulmia ja sitä kautta luo semmoista avointa, aktiivista, keskustelevaa kulttuuria. Mä uskon, että se on niin kuin se parhain organisaation näkökulmasta saatava hyöty. No, ihan varsinaista sillä nimellä kulkevaa koulutusta ei ole järjestetty, mutta tokikin erilaisista esimiesvalmennusten yhteydessä coaching-menetelmänä on tuotu tutuksi. Ja valmentajat ovat käyttäneet coachingia näissä ohjelmissa omana tapanaan valmentaa esimiehiä. Ja näin referoimalla tätä aihetta voimme sanoa, että coaching on hyvä valmennusmenetelmä, joka tukee yksilöä tai ryhmää oman työn menestymisen kannalta ja tuo coachattavalle eri näkökulmia tavoitteiden saavuttamisen mahdollisuuksiin. Coachingia voidaan myös käyttää kaikilla yrityksen henkilöstön tasoilla. Ja tässä viimeisessä diassa ovat kaikki lähteet, jotka käytimme tässä työssä. Ja kiitämme huomiosta ja toivomme mukavaa kurssin jatkoa kaikille.